mun eka video YouTubeen ja tässä videossa mä aion kertoa itsestäsi. No, aloitetaan vaikka silleen, että mun nimi on Jelena ja mun sukunimi on tosi outo. Kukaan mun kaverista ei muista sitä, joten mä en aio kertoa siitä teille, koska tekään ette muista sitä. Mä voin sit joskus vaikka kommenteissa kirjoittaa, en mä tiedä sen. Niin, elikkä niin mä harrastan jalkapalloa ja mä harrastan silleen puoliksi jääkiekkoa, että mä käyn joskus peleissä, mutta mä en käy treeneissä ikinä. Niin jalkapalloa mulla on 2 kertaa viikossa treenit tai 3, mä en muista onko mä maantaisin treenissä. Mutta sitten mulla on melkein joka viikonloppuisin turnauksia tai pelejä futiksesta, jalkapallosta, niin sen takia mulla on aika paljon menoja yleensä. Ja niin mun velillä on koira ja mulla on 2 veljeä ja mun yhdellä niistä on koira. Ja meillä on silleen perheessä, että kuka tulee eka koulusta, niin lenkittää mun velin koiran. Ja mä tuun joka päivä eka koulusta sen takia mä lenkitän joka päivä koulun jälkeen, sit mä lenkitän vielä joskus 5 iltaa mun velin koiraa, mutta en joka päivä. Niin ja tässä oli tää mun eka video YouTubeen. Elikkä toivottavasti pidit ja moikka!